Tervetuloa foliohatun sisään. Tällä kertaa pureudumme naisen ja miehen suhteeseen. Naiset ei niitä oikein koskaan täysin ymmärrä, muttei niitä ilmankaan elämä ole elämisen arvoista. Sitä paitsi, naiset ne tekee meitä miehiä lisää. Monet miehet eksyvät ihmissuhteiden sokkeloon, koettaessaan löytää rakkautta ja hyväksyntää ympäriltään. Tämä matka, täynnä sydänsurua ja pettymyksiä, voi joskus tuntua loputtomalta. Kuitenkin kun ymmärrämme ihmisen biologista vetovoimaa ja valintakäyttäytymistä, voimme alkaa ottaa ohjat omiin käsiimme. Esi-isämme kehittivät vaistoja, jotka auttoivat heitä valitsemaan parhaan mahdollisen kumppanin selviytyäkseen. Ja tämä vaisto elää yhä meissä. Sen sijaan, että etsisimme rakkauden tunnetta, voimme keskittyä itseluottamuksen vahvistamiseen, joka vetää puoleensa oikeita kumppaneita. Kun tarkastellaan rakkautta kemiallisena mekanismina, voimme huomata, että vetovoima perustuu aivojemme biologisiin prosesseihin. Schopenhauer kuvaa rakkautta biologiseksi rakennelmaksi, joka auttaa meitä lisääntymään. Kun tunteet nousevat pintaan, pitää muistaa, että tämä voima on väliaikaista ja se voi haihtua kuin sumu auringonpaisteessa. Sen sijaan, että uskoisimme romanttisiin tarinoihin, meidän on syytä oppia keskittymään omaan hyvinvointiimme ja näkökulmaamme. Tämä luo pohjan kestäville suhteille. Ihmissuhteiden dynamiikassa voiman ja statuksen merkitys korostuu. Monet ihmiset eivät tee päätöksiään järjen tai oikeudenmukaisuuden perusteella, vaan biologisten vaistojen ja sosiaalisten signaalien mukaan. Kilttius ja uhrautuminen eivät aina takaa menestystä ihmissuhteissa. Sen sijaan meidän on ymmärrettävä, että itsetietoisuus ja itsevarmuus houkuttelevat kumppaneita, jotka arvostavat meitä sellaisina kuin olemme. Kun rakennamme itseluottamusta, voimme luoda syvempiä ja merkityksellisempiä suhteita ympärillemme. Foliohatun sisällä YouTube-kanava ja blogi Foliohatun sisällä blogspot.com käsittelee aiheita meidän universumin kaikilta puolilta. Tilaa kanava.